Dio. Pronto? Chaponit. Comedy Circus! Perhana. A minä valmis. Lähden. No niin. Yes. 1, 2, 3. Ei. Jotenkin mulla oli himas, mä ehdin jo niinku elää jossain pilvilinnassa, että hei, vittu, sinne mennään ja tänkedää. Ja rahaa lähtee. Tulee hattu täyteen. Niin. Laitan se kamera vittuun. Kaksi kaverusta päätti viettää kesän matkustaen ympäri Eurooppaa reppureissaten. Janne Mustonen on taikuri ja jonglööri, joka on matkustellut ympäri maailmaa reppureissuillaan. J.P. Pirinen puolestaan on taikuri ja koomikko. Hän on myös matkustellut paljon, mutta lähinnä valmismatka tyylisesti majoittuen hotelleissa ja lentäen kohteesta toiseen. Nämä kaksi ammattiesiintyjää päättivät pistää taitonsa todelliseen testiin, sillä varat matkustamiseen ja elämiseen on tarkoitus hankkia esiintymällä kaupunkien kaduilla. Jannella on jonkin verran katuesiintymiskokemusta Suomesta, J.P. ei ole taitojaan kadulla kokeillut. Reitille on valikoitunut 8 Euroopan suurkaupunkia ja päämääränä on Barcelona, tuo eurooppalaisen katuesiintymisen kultainen kaupunki. Tämä on Grand Tour. Matka on valmis alkamaan. Paikka on Katajanokan terminaalia suuntana Tukholma. Ainut mitä puuttuu, niin on JP. Että en tiedä missä se on, mutta kohta se varmaan saapunee tähän, nimittäin laiva lähtee ihan hetken kuluttua. Me ollaan lähes junalla reissu ja se pakkaa tavarat tommoseen. Miksei? Mieti miten näppärä se on, kun lähtee kaikille hostelleille ja muuta, sit pitää vetää kaupungin perässä. Joo, okei. Okay. No. Ei mun selkä kestä mitään rinkkaa. No katsotaan miten se tykkää tosta näin, mutta... No. Ei, teiks meillä ole kiire? Oh, mennään vaan. Ensimmäinen kohde on Kööpenhamina. Matka kulkee laivalla Tukholmaa ja jatkuu siitä junalla. Interrail-lippujen jälkeen pojilla on pohjakassaa tasan 800 euroa. Joo, ensimmäinen junassa vietetty päivä alkaa olla pikkuhiljaa takana, että kohta tunnin kuluttu... Mitäs nuo? Teki mieli. Me ei olla kertaakaan vielä edes esiinnytty kadulla ja jätkä tuhlaa tommosen. Ei meillä ole varaa noin. No se, et tiedä, mitä tästä seuraa. Ei vittu. Kööpenhamina. Joo. Tämähän on Tanskan pääkaupunki. Älä. Joo. Ja se nimi tarkoittaa kirjaimellisesti kauppasatamaa. Ja itse asiassa Tanskahan on ainut Pohjoismaa, millä on manneryhteys Eurooppaan. Eli tämä toimii ikään kuin siltana semmoisen Juron Skandinaavian, semmoisen avoimen Euroopan välillä. Tanskalaiset on tosi paljon avoimempia, sosiaalisempia, tämmöisiä helpommin lähestyttäviä kuin me jurot suomalaiset esimerkiksi. Ja niillä on itse asiassa sanakin, mikä kuvaa tätä kaikkea. Se on hygge. Tai paikallista lausuttuna hygg. Joo, se kuvaa niinku kaikkea tämmöstä lämpöä, läheisyyttä, yhdessoloa ja viihtyvyyttä. Sanonko miltä sä kuulostat, jos sanot hygge? No, mutta toisaalta sit taas onhan jokaisella kansakunnalla niinku omalle elämälle ja merkityksellisiä sanoja olemassa tosi paljon. Että jos mietit, niinku eskimothan osas kuvailla erilaisia lumilaatuja, englantilaiset säätä niin. Ja suomalaiset tosi kätevästi niinku humalan eri olomuotoja. No niin, käpiksi on saavuttu. Vähän on ehditty kaupunkiin katsella, mutta faktahan on se, että me ei olla tultu tänne ihan pelkästään vaan lomailemaan. Vaan kadulla pitäisi tienata rahat elämiseen sitten. Ja nyt olisi aika mennä katsomaan tuonne kadulle ja vähän testaile esiintymistä, että miten tämä homma lähtee toimimaan. Kuule, mukaan se on kävelykatu ja se on tuolla suunnassa, eli sinne me lähdetään tästä. Tietävätköhän pojat nyt varmasti, mihin ovat ryhtymässä? Katuesiintymistä pidetään yhtenä vaativimmista esiintymismuodoista, silti he ovat luottavaisia ja uskovat omiin kykyihinsä, ainakin toistaiseksi. Mä
nyt toiset lähti just tästä. Joo. Mun mielestä tää saattaa olla parempi kohta nyt, kun me saadaan vielä kamat kutsuun. Niin. And a little clap from the back, yeah. Don't go away. It's getting better. It's getting better. I start to play with my balls. I chuckle with my balls. Make a little balloon animal for you. Wouldn't be great? Oh, to see some great magic tricks from him and a funny comedian, comics. Okay, take the left hand. Yeah, throw the egg up and do a big checkerball. With the back. Semmosta, että se ei ole luontevaa. Luulen, että siinä on iso osa. Siinä sitä nyt on. Massi. Hilloo. Malmii. Luuttia. 3 tuntia. 3 tuntia, 3 vetoa. Puhti on pois. Sä rankkaa kohkata sinne. No niinhän siinä kävi. Lunta tuli tupaan. Olisiko pitänyt kokeilla ennen tätä reissua? Tutusta ympäristöstä, ihan vieraaseen ympäristöön. Mm. Ja jotenkin mulla oli himas, mä ehdin jo niinku elää jossain pilvilinnassa. Että ei, vittu, sinne mennään ja dängedää, tästä lähtee. Rahaa tulee hattu täyteen. Niin, niin. Ja nyt niinku oikeesti eilen, yleensä on aina perusjännitys keikasta, niin eilen pelotti. On se kyllä pirun vaikeeta. Niin kuin itsekin kuvittelin, että se mun pallohomma niinku toimisi hyvin, kun Suomessa toimii. Ei toiminut niinku yhtään. Täks päiväks pitää keksiä jotain, koska tälleen tää ei voi jatkuu, sillä muuten meiltä loppuu rahat jossain Kölnin kohdalla tai ehkä jo Hampurissa. Mun mielestä se ongelma, että me ei saa sitä porukkaa pysähtymään, että se on se ongelma. Meiltä puuttuu se keino pysäyttää se väki. Me lähdetään tekemään, sit me tajutaan, että just se mitä me heti aluksi tehtiin, niin ei toimikaan. Sitten mä veikkaan, että siinä tulee vähän sellainen hätä. Niin. Ja sitten ruvetaan vaan, että hei, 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 äkki, äkki, uhuu. Niin on semmoista niinku ruinaamista, että tulkaa tänne näin. Niin. No mentäisikö mä tänään sille, aloitettaisiin siinä, että käy vaan katsoa siitä torilta niinku katsoa yksi katuesiintyjä. Että miten se sen tekee. Siis, joo, ainakin se alku. Niin. Mä haluaisin nähdä sen, että miten se aloittaa. I will be attempting to put a ball of fire down my trousers in a Vegas straight here. Kat Kööpenhaminassa on vireä katuesiintymiskulttuuri ja kaupungista löytyy useita katuesiintyjiä, joilta voi kysyä neuvoa. I mean, what I did is watch a ton of shows. Yeah. You know, every show has the same, there's a format. I mean, you can break it into threes. You build a crowd, you pull the crowd, you do the trick. Yeah. And in between there, there'll be tons of little other things as well, but that's, and so you watch how people build a crowd and you pretty much have to be confident, comfortable to watch, but not do anything. If you get nervous, which you do, yeah. Then the people will, they can see that. The easiest thing to see in somebody is fear. They can see you're scared. They can solve that because they know why you're scared. They're scared because you're watching them. Yeah. So they walk away. But that doesn't fix it because you want them to watch you. Yeah. You know, so yeah, you go out there and do minimalistically and funny and exact. You need to make it look like you've done it 100 times. I fell into it. I wanted to travel
and I just wasn't ever gonna have enough money to go to Europe. And I learned how to ride a unicycle and three torches, which is a very standard street show. Sorry about this view here, there, girl. Screw that tie there, yeah? And I dropped out of school with a year left, and I got rid of my apartment, and I maxed out a $3,000 credit card for $6,000 and bought an around-the-world ticket. The unwritten rule is that you follow the rules that the locals have set. Every city will have, like, a something about us, you know, a permit system or some different rules. And we will abide by those because we like the city and we'll stick with those. The best thing to do is to go walk over to the crew and say hi. And if not, they'll pretty much think that you're gonna go try to side pitch on them or something, you know? Yeah, come to the pitch and get in line. Päivän aikana pojat tajusivat, että heillä on täysin väärä kuva katuesityksen rakenteesta. Siinä riittääkin pohtimista hetkeksi. Tästä taisi alkaa uusi opintaival, jolla pituutta riittää. No, nyt on vietetty taas päivä kadulla. Oltiin 4-5 tuntia tuolla, eikä esiinnytty kertaakaan. Ei kertaakaan. Sitä olisi vähän vituttaakin jo hetkittäin. No alkoi vähän se, rahaa pitäisi tienata tällä hommalla. No mutta toisaalta me käytiin katsomassa, miten ammattilaiset homman hoitaa. Pitikään nopeasti vaan katsoa vähän yleisön keräämisestä, mutta sitten me päädyttiin katsomaan kaksi showta ja juttelemaan niiden ammattilaisten kanssa. Me saatiin kyllä itse asiassa aika hemmetin hyviä tipsejä jatkoa paljon. Joo, ja se niin kuin lämmitti mieltä oikein paljon, miten niin kuin ne avoimesti ja vilpittömästi ne neuvoi meitä. Ja se varmaan näkyy kilometrin päähän, että me ollaan aloittelijoita. Niin kuin, että nämä kaverit tarvii apua tähän hommaan, niin se kyllä lämmitti mieltä, miten ne sen niin kuin avoimesti puhuu siitä, että miten tämä homma toimii. Ja niin kuin todettiin, niin se on järkevin juttu, että heti kun mennään uuteen kaupunkiin, niin etsitään ne paikalliset katuesiintyjät ja mennään juttelemaan niiden kanssa. Ne tietää, miten paikalliset kuviot toimii. Shown kannalta, mitä saatiin tipseen, niin ainakin tiedetään se, että se, mikä toimii normikeikalla, ei todellakaan toimi kadulla. Ei. Nyt kun JP:n kanssa matkustetaan halki Euroopan, niin tuli pohdittua tämmöistä, että matkustavista ihmisistä käytetään erilaisia nimityksiä. Reppureissaaja, backpackeri, travelleri tai sitten turisti. No, mun mielestä me ollaan turisteja ja se sopii meille ihan hyvin, sillä ei sillä nimityksellä ole väliä. Pääset matkustaa, koska matkustaminen avartaa maailmankuvaa ja tekee ihmisille hyvää. Ja 1600-800-luvun Euroopassa oli tapana niin kuin tämmöisen elitin keskuudessa, että koulusta valmistuneet nuoret pistettiin maailmalla. Ne lähti niin kutsulle Grand Tourille, eli suurelle kiertueelle. Ne kiersi halki Euroopan ja tutustui paikallisiin kieliin ja kulttuureihin, taiteeseen ja hankki semmoisen loppusilauksen yleissivistykselleen. Ja samalla se toimii ikään kuin semmoisen siirtymäriittinä aikuisuuteen. Mun mielestä se on tosi hieno tapa ja se pitäisi ottaa nykyäänkin käyttöön. Eli koulun penkiltä nuoret vaan maailmalle, sinne imee vaikutteita ja avartamaan vähän maailmankuvaa. Siis jokainhan tietää, joka kylässä on tämmöinen joku autotuunarimake, mikä ajaa sitä samaa toria ympäri vuodesta toiseen. Ja sen vuoden kohokohta on se, kun se pääsee Helsinkiin Amerikan car showhun. Tai sitten tämmöiset perushannut, mitkä vihaa kaikkea. Ne vihaa venäläisiä, ne vihaa homoja, ne vihaa kaikkia, mikä on vaan vähän erilaista kuin hän itse. Niin pistettäisiin nämä Make ja Hannu siihen samaan korollaan ja ajaisivat halki Euroopan sillä, niin ne huomaisivat, että maailma on vähän muutakin kuin vaan se lähikylän ABC ja että ihmiset on vaan ihmisiä. Niin ja se turisti. Se turistisanahan tulee siitä, kun näitä Grand Tourilla olevia kiertueenlaisia alettiin kutsua siis kiertueenlaisiksi, eli turisteiksi. Katuesiintyminen oli vähän yllätys, että me oltiin JP:ssä aika vakuuttuneita, että meillä on hyvä setti kasassa ja me ollaan riittävän hauskoja ja päteviä tonne kadulle. Ei me mitään niin kuin odotettu, että me oltaisiin mestareita, mutta ajateltiin, että me tehtäisiin sen ihan ok-tiliä siellä, niin se ei mennytkään ihan niin, että meillä on hyvä setti, mutta ei kadulle. Yllättävän rankkaa tämä on ollut kaikin puolin.
tähän alkuun asti. Eli kaikki päivät on mennyt silleen, että aina kun luulisi, että nyt tulee se vapaa hetki, niin aina on jotain pientä puuhasteltavaa. Että ei tavallaan niin kuin oikeasti vapaa-aikaa ollut vielä yhtään. Ollaan saatu tosi paljon hyviä vinkkejä tuolta noilta kokeneemmilta katuesiintyjiltä ammattilaisilta. Ja sitten ollaan katsottu esityksiä ja otettu sieltä malli, että miten ne proot sen tekee. Kaikki neuvoo, että mikä toimii niille. Nyt meidän pitäisi löytää se, että mikä toimii meille. Ongelma ei ole se, että meillä olisi hyviä temppuja tai hyvää materiaalia. Ongelma on se, että me ei osata rakentaa sitä showta katutyylisesti. Sen verran tuli rahaa, että ollaan saatu tämän niin kuin ruuat maksettu, mitä ollaan täällä Kööpenhaminassa syöty. Et se on ihan ok, mutta että se ei ihan riitä. Nimittäin jos tätä menoa homma jatkuu, niin näyttäisi siltä, että Kölnin kohdalla niin meillä loppuu rahat. Et kyllä tässä pikkuhiljaa alkaa olla paineita saada homma toimimaan. I'll go through the deck like this, and you can say stop at any place you like. Here. So this is your card. And show it to everybody else. I'll turn around. And turn it away from me. And place it back to the deck. Okay. I have no clue what card you chose or where it is yet. Because can you put your hand like this? You have touched only one card. Only one card has your smell. This is quite easy, you can try it at home. One rabbit goes there, the other one in your hand. Put your this, that, yeah, hold it there, really tight. Two rabbits in their own houses, in house arrest. But two rabbits, they are quite fast. Did you notice anything? No. I've still got mine. You got, oh, open the hand. But that's normal. That's just two young rabbits, you know. Young rabbits are like that. They will find the way. But that's not the crazy thing, because actually if you put the finger over there, yeah, hold it there. Two rabbits, if they run away together, they are really fast. Really, really fast in many ways. Open the hand. Lift the finger. I'm a magician, I can do that stuff. Yeah, yeah. Oh, but Pekka and Lisa decided that they're gonna run away. They're gonna run away from the Baron. So open your hand like this. Yeah, put it there. And the other one goes there. Do like this, do like this. Doesn't it feel nasty? Open the hand on the table. Oh my goodness! Now I just have to say that be careful with those hands today. Kun armonta lauluu raika, on armonnan aika. Taskuvarastestissä toinen pojista lähtee tunniksi kävelemään kaupungin vilkkaimmalle turistialueelle, jossa taskuvarkaat yleisimmin toimivat. Perhana, minä lähden. No niin. Yes. 1, 2, 3. Ei. 1, 2, 3. Ah, yes. Taskuihin laitetaan lompakko, puhelin ja irtokolikoita. Puhelin on helpoin viedä, kolikot vaikeimpia ja lompakko takataskussa on klassikko ja yleisin turistin vire. Kööpenhaminassa paikoiksi valikoituivat kävelykatu ja paikallinen punaisten lyhtyjen alue, eli pojat lähtevät katsomaan nuoria naisia. Janne, ensimmäinen taskuvarastesti takaa. Mikä fiilis? Kyllä. No ihan jees fiilis. Kyllä se välillä oli vähän sellaista kuumottavaa, että siellä oli hetkessä, mutta ennen kaikkea se oli aika tylsää. Se hetkittäin näyttikin siltä. No joo, siis tunti palloilla siellä niin kuin, silleen orpona, että ei ole ketään kelle jutella, niin se oli vähän tylsää. Kyllä. Näin se menee. Mitä hävisi? Hävisikö mitään? Ei mitään. Kaikki tallella. Eli fakta on vaan se, että taskuvarkaita ei näkynyt tai ei ole, tai sitten köpys on vaan niin turvallinen. Joo, jotakuinkin näin, että Kööpenhaminassa voi suhteellisen huolettomasti liikkua lompakko takataskussa.
Ei voi muuta sanoa, että Kööpenhamina, 0 points. Jahas, mitä ne pojat nyt puuhaa? No, eihän se reissu tietenkään voi pelkkää työtä olla. Ja joskus vaikeisiin pulmiin auttaa, kun ottaa hieman etäisyyttä ja antaa aivojenkin välillä levätä. Vuokrattiin polkupyörät tuolta noin ja nämä on osoittautunut niin kuin verrattomaksi laitteeksi kulkea täällä kylässä. Nimittäin lähdettiin tänne assistenssi hautausmaalle. Niin kuulemma niin, mielenkiintoinen hautausmaa. Kuultiin, että tätä käytetään ihan piknikkialueena. Kyllä. Ja oltiin jo melkein täällä meidän hostellilta, kun niin kuin ajateltiin, että jos olisi lähdetty bussilla, niin me oltaisiin varmaan vielä bussipysäkillä ottelemaan bussia. Tämä on niin todella nopea ja käytännöllinen kulkuneuvo. Näille me naurettiin 4 päivää, nyt me ollaan näiden siellä siitä. Niin, kyllä. Ollaan täällä hautausmaalla nyt kierrelty Tovi ja tää on aika erikoinen paikka sille, että porukat tulee tänne ottaa lungisti, ottaa aurinkoa tuon lukee, aika paljon äitä ja lapsiensa kanssa, mutta ei kuitenkaan mitään semmoista, porukat heittäisi frisbeitä täällä, että semmonen rauhallinen paikka. Se jotenkin jäätävä tunne ainakin meikäläisellä, siis oikeesti tässä on niinku hautoja ja hautakivi ja siihen on hyvä laittaa pyörä nojaamaan ja levittää vilttiä ja eväitä. Se, maistuuko sulle? Ai ei maistu enää, no ei siinä sitten. Jotenkin Suomessa hautausmaalla siellä on aina kylmä, eikä siellä niinku oikein viihdy silleen. Tämä kolkkofiilis. Niin, kyllä. Tämä on kyllä ihan toista ja tämä on tosi siististi pidetty. Että täällä kyllä viihtyy ja itse asiassa meille tuli eka kertaa tämän reissun aikana nyt vähän semmoinen lomafiilis, kun vaan otetaan rennosti ja kävellään tuolla. Niin. JP halusi välttämättä nähdä merenneitä patsaan, joten me valittiin yksi niistä. Niin. No, se nyt sitten sattuu sijaitsemaan Kasperin tehtäällä olevassa patsaspuistossa. Tultiin katsomaan pikkukierros oluesta ja tähän hintaanhan sisältyi muutama juomakin. Kyllä, mikä sattuma. Niin, tossa nyt on takana se pieni merenneitopatsas, tai yksi niistä. Niin kuin tossakin lukee, että se on kopio. Ja alkuperäinenhän on itse asiassa sen kuvanveistäjän perikunnan jossain omissa kokoelmissa, että sitä ei edes tavallinen rahvas pääse katsomaan missään. Mutta kopioita on ihan runsaasti niin kuin meidän kaikkien tavallisten kuolevaistakin tirkisteltäväksi. Ja meidän mielestä tämä on yksi ihan hyvä vaihtoehto. Todella hyvä vaihtoehto. Pieni merenneitopatsaskin on nähty nyt ja olutkin oli ihan maistuvaa. Hieno paikka nähdä pieni merenneitopatsas. Kyllä, suositellaan tätä kyllä lämpimästi ja Kööpenhamina alkaa olla tässä näin sitten. Että huomenna Hamburi. Joo, kyllä. Tää oli mukava. Hyvä mesta. Mukava paikka, opettavainen katuesiintymismesta, mutta täällä olisi ollut hyvä reenata pidempäänkin, mutta meillä ei nyt ole aikaa. Mennään hostelle. Mennään. Yes. Pitäisikö Janne, jos yhdet vielä? No jos yhdet, mut ei sit mitään sotteja. Ei sotteja. Tai jos otetaan sotteja, niin ei ainakaan koktailee. Joo. Tai ainakaan kahden jälkeen ei enää juoda yhtään. Janne! Taisi mennä ilta pitkäksi, pojat. Tuleeko kiire? Laitan se kamera vittuun siitä. Thank you.
JP, mitä vittua sulla on? Jätkellä on vittu, millä sä ostit noin? Kortilla. Sitten mä olin, että yes, we do this once and then we go. Ah, eli ensimmäinen häätö tuli tässä reissussa sitten. Se on meni ihan hyvin. Se on meni hyvin, ja. Jos se vielä tuosta alkaa kuorsaamaan kuin elefantti, niin mä otan sitä hannulla.